Moro vaan kaikille, mun nimi on Mitsu Päivä. Tällä kertaa me pelataan Herobrine Jumper ja Jaren Harrissa. Mä oon pelannut tätä mun vanhalla kanavalla. Terve kaikki taas. Hihi. Okay, mä en Ja meidän seurassa on Pekku PvP, Vallu. No joo, huomenna sitten jo. Ja minä en ole ikinä pelannut tätä paskaa. No sä oot paska. Sori. Ei pahalla. Red, mitä? Ai niin Vallu joo. ollaan sama puolella ja mä Yes. kuolin. Mä oon Joo, Ja sinisillä. kuolin. Pitää tuhota kaikki nuolet. Jes, mä sain. Yes. Ei mä en saanut. Ja lop. No, ei! Oikeesti, mä tipuin ekana. Minäkin tipuin. Miksu PvP otas ihan paras. Ei, miten tässä on näin Se voittaa aina tän peliin. perseestä. Tää on ihan kakkapeli. Mä oon siis, mut hei, Pekku elää mure, sulla on 1 piste, mulla on 0. Mä oon ainoa, joka sai. Juoskaa! Mitä vittua? No, tää on tätä rania. Tai tätä, mitä tää nyt onkaan. Tässä pitää Oi, osata saa. Ei! Päkkäs. Pakkäs! Mikä puu? Päkkäs mulla. Bridgewood, mikä on Bridgewood? Mä otin väärää puuta. Jes, mä sain. Ai jää tos vittu. Mitä? Pitääkö tässä tuhlata kaikki? Joo, ylöspäin kiivetä. No vittu saa. Vallu on tässä OP. Paitsi että me feilasin, kun toi 1 tyttö tiputti mut. Jumpinta laava, tästä saa kaikki ainakin 1 pisteen. Niin se. Kattokaa mihin mä spammin. Mä saan Surprise Wood. Surprise. Mikä on surprise? Se on varmaan tämä. Ihan 100. Yes. Hehe. Good. Yes. Jee. Yes. Ei mitään. Mikä toi on 600? Joku 400. 400. Onko 17? Joo, Ei, oli se. 714. Mä pistin 4 vahingossa. Niin, koska 300 plus 300. Mäkin laitoin 4. Ei, mä failasin ja hyppäsin alle. Nyt Vallu saa ainakin pisteen. Joo, ei saa. Päkkäsi ihan sairaasti muuten Vallu. Vallu päkkäsi ainakin 5 metriä. Et koko No, älä PvP, vaan. et soittaa. Koko PvP soittaa. I gonna win. Ei muuta loppu. Hit the target. Mä osuin. Mäkin osuin. Kaikki povas mua! Mä povas 10 samaan aikaan. Joo, Vallu voita, Vallu voita. Mä katson Vallu, sua ei pova ketään. Joo, povaa vaan. Joo, sinne meni, sä voitat. Eihän sun Vallu osunut kertaakaan. Ei. Paitsi nyt. No niin, mä hävisin. Ei tää. Mikä pitää tehdä? Mitä tää tehdään? Pakko, mitä se tehdään? Hyvä. Mä osasin. Ei mä ehkä olisin osannut. Varo teidän Noniin. Kaikki räjähti. Ei ku. No. 3 hattaa mua, mitä ei. Yes. Tolla oli Force Fieldi. Vallu arvaa mitä, mua No mua hakkas Force Field, ei. Itu toi yksi. Teijantei! Ai. Mä jätin tonne ylös. Yes. Valluilla ei saa jo. Oliks mä eka? Mä olin eka. Mä sain kyllä Yes, mäkin löysin. Ei. Ai minkä te löysitte? Timantin. Mä löysin kans. No, Ei, hyvä. heti ekana. Mä löysin heti ekana. No, onks sul pikki? Oh. No sit sä et saanut sitä. Se pitää Voi pitää saada sitä. Älä kiroile. Tää oli helppo. Ei mitä? Tää oli helppo. Eikä päästäkö vaan ketään ylös. Se on mun tavoite. Lyö tappaa kaikkia. Vanninta kuivera. Hei, miksi? Vallu kävi meri. Ei se. Mitä nyt? 256. 156. Se oli 256.
Mitä? Mulla päkkää koko aika takaspäin, tää ei oo reiluu. Hei, mä päkkäsin taaksepäin ja sen takia mä osun anviliin. Joo, ja taas päkkäs. Joo, ja Peku lähti. Katkes netti. Ei kun varattu. Me jatketaan videoa. No niin. Ei vaikka. Mä delasin jo. Mua hakkas 4. Kait. Mua hakkas 2. Jukebox. Tein jo. Oikeesti kuin hitaita tää. Toi oli toisena kai. Mut mä oon ihan pirun nopea craftaa. Mä muistan melkein kaikki ulkoa. Semmoista mä oon tehnyt. Sama. Hyvä. Noin. Varo! Mä selkä! Mä en tiputa sua vielä, koska mä en halua tiputtaa sua. Ja tipuin. Peku PvP otas tän. Peku tais suuttuu ehkä. Varo, sua hakkaa 2. Noniin. Yes, mä. Eikä. Miten sä voit voittaa aina? Sä oot ihan kakka. Mä kuittaan. Mä oon järkevä, mä kuittaan, niin mä en räjää. Sä et nähnyt. Mä selvisin hengissä. Soittakaa. Ei. Ei. Joo, tälle kertaa muistakaa tykännyt Didada Ganamo, jos sitä vielä tehnyt. Sitä tulee ehkä lisää. Vai pelataanko toinen perä? Ei pelata toista. Vitut. Mennään HG:ta. Ei! Noniin, moikka kaikki. Paina sitä ihme recorder-juttu, että se lopettaa kuvaamisen. Joo, se olisi ensi Morjens. Joni, terve. Hei.